Itekin niin sekaisin, että en mä edes tiennyt mistä mä tuun. En mä oo ikinä ite se ongelma, vaan se on aikakin muut. Mut nyt on se päivä, et ota mun teoista vihdoinkin vastuu. Osoitan peli, jos mulla ei oo paperi kädes, mitä mä laitan taskuun. Toisin kuin moni, ketä mä näen täällä, en mä jää valita enempää. Tilanteesta missä mä nyt en oo, mä menen tekee jotain nyt se tee. Urauksia mua itkettää, en mä mun porukoita aina nää. Pyörin vaan pienissä piireissä, missä taakse sitten kukaan ei jää. Valmiina 1000 kertaa häviää, mä et voisi vaan tehdä niitä euroja. Aluksi nauraa sun naaman päin ja seuraavaksi tulee kyselemään neuvoja. Oman boksiin mä nyt elämään jäin, mut tässä ei ole olemassa edes reunoja. Näkyjä mitä mä näin ja hatan niitä vaan hyvissä seurois. Kyllästynyt ajattelee, et mitäköhän ne nyt miettii meistä. On kiinnostunut ehkä 3 ihmiseen antavasta mielipiteistä. Putsaisin suu jos puhuisin paskaa, mutta tää ei oo se case. Niin jatka vaan samalla tavalla, you know baby, that's my way. En pysty olla enää hiljaa, plörötä mikin ääressä all day. Demo niin paljon, et kirjoitin 10 kyniä vihkoihin tekstei. Menestyksen resepti ei oo täällä nyt edes salaisuus, vaan enemmän lenossa äistä konseptityönteen ostunut uus. Boos, ei oo mitään muuta kuin totuus. Mä tiedän et se kyllä sattuu. Munkin piti kokea se vastoinkäymiset näyttää, onks susta oikeesti siihen. Mä mietin vaan monta päivää, että mihinkään oikeesti nyt rupeen. Päätöksiä mitä harvemmin kukaan tulee sitten loppujen lopuksi tukee. En mä edes pienenä osannut puhua oikein tai kunnolla mitä lukee. Mut nyt kun puhun täällä näin, niin ne sanoo, että tuo tyyli vaan sua pukee. Ota askelia vaan eteen, mut ne kysyy, että minne mä meen. Näkemyksiä niin erilaisia, ettei ne edes näe nyt mitä mä teen. Tyhmiä liikeitä, mut ei voi jäädä niitäkään häpeä. Tekevälle sattuu, en voi samastua tunteeseen. Et en mä tiedä tällä hetkellä mitä mä edes teen. Mulla ei oo aikaa jäädä turhiin ja keskustelee. Mä en tollasta tänne enää kaipaa. Tiedän mitä haluaa aina. Not clocking you, but I'm standing on business, is it?